Kukkakärpäset on tärkeä hyönteisryhmä, koska ne on pistiäisten jälkeen tärkeimmät pölyttäjät. Kukkakärpäset käyvät kukissa nimensä mukaisesti, josta aikuiset hyönteiset hakevat sekä mettä että syövät myös jonkin verran siitepölyä. Ja tätä tehdessä ne tulevat sitten pölyttäneeksi ne kukat, joissa ne käy. Kukkakärpäset kuuluu hyönteisten luokkaan ja lahkoon kaksisiipiset, eli niillä on vain 2 lenninsiipeä. Kukkakärpäset on hyvin lajirikas hyönteisryhmä ja tämän heimon sisälle mahtuu monta kukkakärpässukua. Maailmalta tunnetaan noin 6000 lajia ja Suomesta tunnetaan noin 3500 lajia. Jos tutkii kukkakärpäsiä sukutasolla, niin ne on jokseenkin helppo erotella toisistaan ulkoisten tuntomerkkien perusteella. Kun on saanut selville, että mikä suku on kysymyksessä, niin sitten lajin määritys alkaa. Kirjallisuutta on jonkin verran Suomessa esiintyvistä lajistosta. Ja lajin määritykseen käytetään määrityskaavaa, jossa lajityypilliset ominaisuudet on eroteltu ja verrataan yleensä lähisukuisia lajeja tai lajiryhmiä toisiinsa. Tässä tapauksessa lajit voidaan erotella takaruumiissa olevien keltaisen värityksen perusteella, eli tällä lajilla on selkeästi 2 keltaista täplää, kun tällä toisella lajilla on samassa paikassa tämmöinen keltainen nauha tai vyö. Kuitenkin tämmöisissä hyvin lähisukuisissa lajissa tämä lajien erottaminen ulkoisten tuntomerkkien perusteella voi olla hyvinkin hankalaa. Siinä tapauksessa sovelletaan nykyään DNA-tuntomerkkejä, eli monistetaan tietystä geenistä tietty alue, joka sitten sekvensoidaan. Tässä on nyt sekvensoitu sitten tietyiltä lajeilta, jotka on ulkonäön perusteella vaikeasti tunnistettavia, tietyn geenin alue. Eli tässä tarkastellaan tietyn geenin tiettyä emästä ja vertaillaan eri lajeja. Eli tällä tietyllä lajilla on tässä kohdassa tymiiniemäs, kun toisella lajilla on samassa kohdassa sytosiiniemäs. Eli tällä tavalla voidaan myös havainnoida eri ominaisuuksia lajien välillä. Ja tässä tapauksessa ominaisuudet ovat eri emäksiä.